Siinä on näin pimeä. No terve kanavalta Vesa Madeoja. Mä ajattelin ilmoittaa, kun mä huomasin, että mun perustanut tämmöisen kanavan vahingossa matkapuhelimella. Siis tietokoneella mä en oo sitä perustanut, vaan matkapuhelimella. Mä oon perustanut sen kanavan. Tietokoneella mä en pääse sinne kirjautumaan, koska mä en muista edes tunnuksia, mut kännykällä mä pääsen sinne kirjautumaan kun ne on jo tallennettu tähän puhelimeen sen kanavan tunnukset. Niin, niin. Sen kanavan nimi on Vesa Madeoja, mutta tosiaan monet varmaan tuntee ja nyt kun näkee tämän mun naaman tässä videolla, niin monet varmaan tietää, mutta tuntee mut paremmin Jaakko. Mähän oon Jaakko 1. Että sitä ilmoitusasiaa mulla vaan on, että tämä kanava ei ole mulla aktiivinen, siis tämä Vesa Madeoja kanava ei ole mulla aktiivinen kanava, että se on Jaakko 1 on mun varsinainen kanava, Vesa Madeoja. Sitten taas on semmonen vahingossa perustettu kanava, joka ei ole käytössä. Siellä on pari videota possusta, niin kuin kaikki varmaan muistaa possun, mutta minä en rupee sille kanavalle videoita tekemään, että nyt jos YouTuben ylläpitäjä katsoo tämän video, niin mä pyydän, että ne poistaa sen kanavan, koska se ei ole käytössä. Virallisesti mä käytän vaan yhtä kanavaa. Ja se on Jaakko 1 kanava, jota mä käytän virallisesti, että tämmöstä. Niin, että Vesa Madeoja kanavaa ei sitten kannata tilata, sinne ei tuu videoita enää. Ne 2 videota mitä siellä on, niin ne on lattautunut sinne vahingossa, kun mä oon luullut, ne tulee sille Jaakko 1 kanavalle, niin tämmöstä. Mutta joo, sitä kanavaa tosiaan ei kannata tilata ja palataan kanavalla Jaakko 1 sitten taas. Palataan kanavalla Jaakko 1. Se on moro.